ihmiset toivat aikoinaan pieniä lapsia Jeesuksen luo, että Jeesus siunaisi näitä pieniä elämän ihmisiä. Opetuslapset estelivät tuojia ajatellen, että ei suurta opettajaa ja Messiasta voi häiritä niin pienillä asioilla. Hänen aikansa menisi hukkaan lasten kanssa ollessaan. Mutta Jeesus ajatteli tasan tarkkaan päinvastoin. Se aika oli hänelle sitä kaikista tärkeintä aikaa. Sallikaa lasten tulla minun tyköni, sillä heidän kaltaisten on Jumalan valta, sanoi Jeesus opettajalle. Jeesuksen esimerkin ja opetuksen mukaan vapaaehtoisessa lapset siunataan siunasi ja sanoi, että heidän kaltaisille taivasten valta kuuluu. Kuningas Daavid oli Israelin kuninkaan suunnilleen 1000 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Hän yhdessä psalmissaan ihmettelee elämää sen koko rikkaudessaan. Psalmissa 8 luen muutaman jakson. Herra, meidän Jumalamme, kuinka suuri onkaan sinun nimesi maan päällä. Se julistaa sinun taivaallista puhtautta. Lastemme imeväisten uudet todistavat sinun voimat. Ne ovat kiittäneet Jumalasta meidät, ja ne valmistavat vihamielisyyden keskellä lämmöä. Ja sinun päätöksestä. Kun sinä katsoit taivasta, sinun käskösi työtä, puuta ja tahtia, jotka olet asettanut paikoille. Mikä on ihminen? Kuitenkin sinä häntä muistat. Mikä on ihminen lapsi? Kuitenkin sinä hänet vuodet. Sinä teit hänestä kaukaisesta olemaan, tehtävät hänet kunnioille puhtaille. Herra, meidän Jumalamme, suuri on sinun nimesi kaikki koko maailma. Tässä on ystävät, roisan ystävät, ystävät,
uskon lahjaa ei oteta, ellei sitä Jumala anna. Kaikille on luvattu, että sitä etsii. Näin kuuluu Jumalan sanan lupaa. Ja kaikille kasvattajille kuuluu Jumalan sanan kehotus. Ohjaa lapsi heti oikealle tielle, niin hän ei vanhanakaan siitä poikkea. Tänään tässä hetkessä me pyydämme näille lapsille Jumalan siunausta, Jumalan johdetusta, Jumalan varjelusta. Ja nyt me käydään ystäväjoukkona siunaamaan näitä lapsia. Mä pyydän, että nousette seisomaan. Me saadaan siunata näitä lapsia, jotka ovat saaneet nimekseen Imora, Odette, Cecilia ja eilen nyt erehdyin on tuo valkoisessa oleva, kiitos vihjeestä. Ja toinen on sitten Viara, Olivia, Celia. Hiljennytään rukoukseen. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua näistä hienokaisista. Kiitämme tulevaisuudesta ja toivosta, jonka heille annat. Kiitos siitä, että taivasten valtakunta kuuluu lapsille, heidän kaltaisilleen. Opeta meidätkin lapsen lailla turvaamalla sinua. Kiitos siitä, että sinä otat nämä pienokaiset hoitoosi ja seurakuntasi yhteyteen ja seurakuntasi rukouksien kohteeksi, myöskin tulevina päivinä. Anna näiden rakkaiden tulla osalliseksi kaikista pelastuksen lahjoista ja auta heitä kasvamaan sinun tuntemisesi. Tätä me rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nyt me siunaamme Herran siunauksella. Imora, Odette, Cecilian ja Viara, Olivian, Celian. Te voitte, jos haluatte, niin sitä omasta paikasta myös liittyä tähän Herran siunaukseen. Herra siunatkoon teitä, Imora, Odette, Cecilia ja Viara, Olivia, Celia, ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvansa teille ja olkoon teille harmonia. Herra kääntäköön kasvansa teidän puolelle ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Ollaan vielä yhdessä Isämme. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoja. Äläkä saata meitä kiusaukseen,